Moi! Kurkkaillaan tällä kertaa kosmetiikkajemmoihin. Ja tällä kertaa vuorossa on käsi- ja vartalavoiteet. Ja tässä näkyykin kaikki, mitä minulla on. Ja jos olette muuta videosarjaa seurannut, niin tässä samalla sitten saattaa tapahtua tuotteiden karsimista. Ja ne, mistä luovun, niin ne menee myyntiin tuohon Joensuun Facebook-kirppikselle. Ja joskus saattaa laittaa sitten huutonettiin, mutta huutonetissä on se huono puoli, kun suurin osa tietenkin tulee muualta päin Suomea, niin ne pitää postittaa. Ja juurikin tämmöisten isojen ja painavien tuotteiden postitus on tosi kallista, eli ne pitää melkein smartpostilla lähetellä. Tosin siinä smartissa on se hyvä puoli, että toimitusraja on 35 kiloa, että kirjeenä menee sitten lähinnä vaan ehkä tommoset bodysopin kokoluokkaa olevat tuotteet, isommat ei mene. Ja kurkataan nyt, että mistä ehkä luovun ja mistä ehkä en. Ja aletaan ensin bodysopista. Tässä on heti alussa kaksi 50 millin bodybatteria. Nämä muistaakseni tuli joulukalenterista. Ehkä. Tai ehkä ei. Mutta nämä kumminkin pidän. Sitten täällä on myöskin bodysopin vartalavoite. Tämä on Shea. Muistaakseni. Mutta tää lähtee kumminkin eteenpäin. Samoin lähtee myös I Love Jummy Caramel. Ja nää on sitten tämmösiä kevyempiä Gel Lotion koostumuksella. Kaksi Frosted Berriesiä ja yksi mansikka. Nää pidän. Mutta tää Fuji Green Tea saa lähteä eteenpäin. Pidän myös tämän Bodysopin British Rose vartalovoin. Tää tuli joulukalenterissa. Ja Avonin Planet Spa Volcanic Island. Tää on vähän siinä, että lähtisikö eteenpäin vai ei. Tästä ei oikein saa mitään tuoksua, kun tässä on tuo muovi edessä. Mutta voisin kyllä tästäkin luopua. Sitten Avonilta kaksi, toinen Nutra Effectsin voide, joka käy vartalolle, käsille ja jaloille. Siis vartalolle, kasvoille ja käsille, ei jaloille. Ja sitten löytyy Milk and Honey sarjan Body Whip. Nää säilytän, mutta pidän molemmat. Oriflamein Blue Wonders vartalovoide, tämän pidän myöskin. Tämän Victoria's Secretin pidän, yhden jo möin pois. Dermosilin Body Lotion. Mietin, että pitäisiköhän tästä luopua. Voisin kyllä. Oriflameiltä kaksi Lemon & Verbena-sarjan käsi- ja vartalovoidetta. Näistä voisin kyllä toisen laittaa eteenpäin. Voisin pidän. Sitten löytyy Avonilta kolme. Tässä on Passion Fruit and Peony, Cherry Blossom ja Almond and Lily of the Valley. Ja voisin kyllä näistä ehkä pitää kaikki. Mietin tätä Passion Fruittia. Tai voisin itse asiassa laittaa tämän kirsikan eteenpäin ja pidän nämä kaksi. Sitten mansikka ja valkosuklaa. Body Shake Avonilta. Tämän pidän kanssa. Sitten Oriflamein My Naked Truth. Tämän pidän myös. Toinen on tällä hetkellä näistä myynnissä. Dermosilin Planet Spa. Planet Spa kun spa ja sauna.
Tää oli sitä Senses-sarjaa. Tässä on hyvä tuoksu, mutta voisin kyllä tämän pistää eteenpäin. Sitten 3 kappaletta Avoncare-sarjaa. Nämä on semmoista tosi vetistä koostumusta. Kuluu myös aika nopeasti. Tässä on vihreä tee, Royal Jelly ja sitten on tää Essential Moisturize. Ja näistä pidän nämä kaikki. Pidän myöskin tämän Body Shopin Almond Hand and Nail Overnight Manicure Butterin. Sitten siirrytään näihin käsivoiteisiin. Meiltä löytyy Chillionakin paletta. Ja nämä pidän Joella Beautyn Ginger Creamit. Tämän voisin Ves Rocherin Karpalo ja Mantelin. Tämän voisi lähteä eteenpäin. Sitten nämä pidän Oriflamen kirsikkatuubit. Myöskin tämä saa jäädä. Ja sitten nämä Body Shopin. Paitsi että voisin kyllä täältä mantelista luopua. Eli pidän nämä. Sitten mun pidän tämän Essensen. Kuten myös EOSen. Voisin luopua tästä Dermosilin käsivoiteista. Tämä on vitamin E-sarjaa. Sitten voisin kyllä tästäkin luopua. Tämä käy käsille ja jaloille. Soap & Gloryn Hand Food. Tämän pidän. Happiness Isin Sparkling Tangerine. Tämä on mango. Tämän pidän myös. Tämän voisin luopua myöskin. Se voisi mennä kimppaan tuon vartalovoiteen kanssa. Sitten täällä on Essenceä. Nää voisin pitää myös. Avonin Planet Spaasta. Nää on tosi pieniä. Body Shop kokoluokkaa. Nää pidän myös. Tämän pidän myös, tämän vasta tilasin. Sitten Pokemonitkin saa jäädä. Näitä on 4. Sitten löytyy Oriflamelta Christmas Wish ja Spiced Citrus Christmasista. Voisin luopua. Kixin Water Lily. Mietin. No tämän Soil Beautyn pitän ainakin. Tämä oli siis tämmönen Hungry Hands. Voisin kyllä tästäkin luopua. Mutta tämmönen kasa. Ei kovinkaan paljon, mutta jotain. Ja tämän verran sitten jäi. Sitten vaan kuvaamaan ja laittamaan ilmoituksia nettiin. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!